Hellurei, kaikki karvanapaset. Tässä oli se toukokuun loot crate avattavana. Hienosti tuli hurjan aikaisin verrattuna aikaisempiin. Nyt on 20. päivä, kun mä tätä avaan. Do not turn me inside out. Okei, okei. Tadin! Wow. Okei. Okay. Eli tän toukokuun boksin teemana oli power. Kesäkuun teemaa ei tiedetä vielä, mitä hittoa. Tää. Apua. Mä oon nähnyt tän, jossain. Tää on varmaan uunikinnas, mutta hitto. Kenellä tää oli? Apua. Kertokaa. Infinity Gauntlet. Ah! Damn! Mun pitää katsoa sitä vihkosesta, että mitä tää on. Hiino. Katsotaas. Dragon Ball! Yes! Hieno. Tämmönen lenkkiin laitetaan. Vähän lenkkiin laitetaan. No niin, just. Eli Dragon Ball Z. Paitaa. Katsotaan, mikä paidan teema. Siinä näyttäis olevan örkkiä. Joku taistelija. Örkkiä warrior. On hyvä, kun laittaa eri värisiä paitoja. Hulkki! Jee! Figuri! Hulkkilainen. Tämmönen. Jatka loikannu vähän maahan. Vaikka just lähdössä loikkaa, en tiedä. Hammaskalustoa esittelee siinä. Yes. Mä tykkään näistä figureista. Näitä oli tullut samantyyppisiä useampikin. Meillä tuli tää Deadpool. Ja sit oliks tää Batmanikin? Joo. Batmanikin on sama teema. Tää tulee samantyylisiä usein. Hyllytila vaan loppu. Pinssi. Nyt ei pinssi sano kyllä yhtään mitään. Heittää tyhjää näin työviikon jälkeen aika railakkaasti. Ai. Katsotaan mistä täältä. Siellä on hulkki kannessakin. Power. No niin, mä ajattelin Warcraft-paita. Tän kuun pinssissä saa jotain hahmoja tuohon Battleborn peliin, jos sitä pelaa. Mä en pelaa, mutta... Thanoksen hanska. Loot Crateista on tullut DX-versio, jossa on, joka on isompi ja siellä on parempaa kamaa. Ja se on myös törkeen kallis. Mulla on just varaa tähän lootaan, tätä lootaan tilata joka kuuli. Ova haava toi DX-loot. Laatikosta tulee Hulkille paikka. Mähän arvelinkin, että tää olisi ollut. En uskaltanut sanoa ääneen, että onko tää paita Warcraftia vai ei. Kesäkuun teema, en tiedä vielä, sitä ei ole nyt vielä julkistettu.
Kiitos kun katsoit. Painakaa sitä tykkää-nappia, jos siltä tuntuu. Toukokuulle ei tullut ilmaisia lootcrateja jaettavaksella sillä, jotka ei ole vielä tilannut. Mutta mä luulen, että nyt joko loppukuusta tai kesäkuussa tulee pari koodia taas annettavaksi. Ei muuta. Ensi kuuhun.